vasen 7. Ja nyppy 10, vasen 6. 10. Odota oikee 7 pitkä. 100. Vasen oikee 1. Ja nyppy vasen laita 61. Nyppy 50. Oikee 2. Ja pitkä nyppy 20, vasen 3 lyhyt lopussa yli 20. Oikee 3. Ja nyppy vasen laita 20. Oikee 4 lyhyt 20, 40. Vasen 5 puoli 30. Nyppy ja oikee 6 lyhyt 30. Nyppy ja oikee 4 aukee 230 yli. Nyppy 80. Nyppy 50, oikee 2 lyhyt lopusta yli. Ja vasen 1 20, oikee 5 lyhyt 20. Vasen 2 yli 80. Oikee 3 50. Nyppy vasen laita sumppu 40. Nyppy vasen laita ja oikee 1 lyhyt 50. Oikee 4 lyhyt 200 yli. Vasen 3 yli kirraa vitoseksi 150. 150. Oikee 4 20. Pikkunyppy vasen 3 120. Vasen 6. Eli vasen 6 30. Oikee 3 kirraa 5 lyhyt 30. Vasen 3 40. Oikee 5 lopussa yli 10. Vasen 3 pitkä yli aukee 20. Oikee 4 kirraa vähän 121. Oikee 6 alussa älä aukee kirraa yli 30. Vasen 3 pitkä. Jatkuu nyppy 20, vasen 5 yli 50. Oikee 6 älä 70. Oikee 5 20. Vasen 4 lyhyt 50. Oikee 3 lyhyt yli 100. Vasen 2 lopussa yli ja oikee 2 lyhyt 40. Vasen 3 lyhyt 30. Oikee 4 lopussa yli paha sumppu 30. Vasen 2 40. Oikee 4 pitkä lopussa yli 50 alas. Vasen 7 pitkä älä 51. Pikkunyppy ja oikee 5 lyhyt. Ja nyppy 60. Oikee 1 40. Vasen 4 60. Vasen 2. Ja pitkä nyppy oikee 5 lyhyt. Ja vasen 1 yli 50. Vasen 3 lyhyt 20. Oikee 5. Eli oikee 5 120. Oikee 3 yli 80. Oikee 1 lyhyt 30. Vasen 2 yli 301. Nyppy 50. Voi vittu. Oikee 40. Vasen 8 risteys älä kapee. Yksi. Pikkunyppy ja vasen 7 pitkä älä 30. Oikee 6 30. Vasen 2 lyhyt 20. Oikee 3 pitkä yli 30. Vasen 5 lyhyt aukee pitkä. Kirraa 3 pitkä 30. Oikee 6 lyhyt älä 30. Vasen 3 kirraa 5 lyhyt lopussa yli. Ja oikee 5 80. Vasen 2 lyhyt 30. 2 nyppyy 50. Vasen 2 lyhyt 80. Oikee 5 yli
30 alas. Vasen 5,5. 30. Oikee 1. 60. Oikee 4 lyhyt. 121. Oikee 4 pitkä kirraa 7 yli. 30. Pikkunyppy ja vasen 7. Ja oikee 4 aukee. Kirraa vähän lopusta yli. 40. Jarru. Vasen 40. Oikee 7. 100. Vasen 5 yli. Ja oikee 3 pitkä. 60. Oikee 3. 30. Vasen 7 älä. 10. Oikee 7 älä. 50. Pikkunyppy oikea laita 60. Vasen 1. 120. Ei vittu. Ajat sen minkä näet. Oikee 4 lyhyt. Ja sumppu 60. Vasen 1 yli 120. Nyppy ja vasen 4 lyhyt 20. Oikee 7. Aukee. Kirraa 5 lyhyt. 20. Vasen 1. Ja pitkä nyppy. Ja oikee 5 lyhyt 30. Vasen 5. Ja oikee 4 yli 40. Oikee 3. 50. Vasen 4 yli 120. Pitkä nyppy 50. Oikee 4 yli aukee. Kirraa 5. 30. Sama auto. Vasen 6 aukee. Eli vasen 6. Älä aukee. 50. Oikee 5. 80. Vasen oikee 1. 40. Vasen 4 pitkä. 100. Ei oo kauhean pitkä matka. Oikee 1 lopusta yli 30. Vasen 5 yli. Ei vittu. Kui helvetti. 221. Samu. Mitä vittu? Nyppy ja oikee 7 lyhyt aukee. Noniin. Ajat sen minkä näet. 30. Oikee 5 lyhyt. 30. Vasen 5 pitkä. 30. Oikee 3 lyhyt. 50. Nyppy ja oikee 3 kirraa. 100. Oikee 1 pitkä kirraa. 20. Vasen 4. 151. Vasen 5 älä. 80. Vasen 5 lyhyt. 30. Oikee 6 lyhyt. 170. Vasen 1 lyhyt maali. Vittu. Vittu tää paska romukin vielä kauppaan päällä. Häh?